Olen ollut ikäni maanviljelijänä, mutta en ole koskaan päässyt selville, miten tapahtuu kanojen siittyminen. Kun tiedotusvälineissä selostetaan nykyään arkaluontoisempiakin asioita, niin selvittäisittekö nyt oikein teoriassa, miten se käy? Mistä siemenestä tulee ja mihin se menee? Hölmistynyt vanha poika Keski-Suomi. Mikäs ton kukon nimi on? Se on Kalle. Kalle, aha. Se on niinku isävainaan mukaan. Montakos morsianta Kallella on täällä? Kyllä niitä siinä 2 000 on. Onko se ainoa isäntä talossa? Ei, kyllä niitä sillä pari apumiestä on, niin kuin tavallisesti hyvillä isännillä täytyy olla. No mitenkäs se tuo Jannen suvun jatkaminen oikein tapahtuu? Se on semmonen... Siinä ei oikeastaan suvun jatkamisesta paljon voida puhua. Se on paremmin semmoista aprillitouhua koko kukkohomma. Miten niin? Täällä, että se on niin kuin parempaan alkuun pääsee, niin sitten siihen se loppuu. Eikö sitä saa kuvaan tuossa, kun se... Ei sitä saa. Kyllä se on semmoinen asia, että ei kukkokan käskeen laula eikä kukko käskeen polje. Eikö siinä mitään tuosta loetsua tai muuta osta, sen saisi innostumaan? Ei oo ainakaan, en ole ainakaan huomannut semmoista muuta se, että aamutuimaan se vetää muutaman kerran oikein vanhanaikaisesti heti herättyä. Aamulla kun valot pannaan, niin silloin se alkaa kukko hommia. Kokeillaan, jos se... Kalle! Ei Kalle. Minne se meni, Kalle? Kalle meni häpeämään vähemmällä. Meitin sopimattomia puheita. Tämä kirjeen lähettäjän kysymyshän oli sellainen, että mistä se siemennestä tulee ja mihin se menee. Ja tähän on nyt sitten piirretty asia havainnollistuttava kuva. Tässä on koiraskana eli kukko. Sillä on aivan niin kuin esimerkiksi imettäväisillä 2 kivestä. Ja niissä valmistuu siittiöitä, jotka tulevat siemenjohdinta myöten. Siemenjohtimet päättyvät tällaiseen niin sanottuun yhteisaukkoon eli kloakkaan. Siihen aukeaa vielä lisäksi 2 virtsajohdinta. Ja sitten tähän vieraan on piirretty naaraskana eli kana. Sillä on vain 1 munasarja, nimittäin linnultaan toinen munasarja melkein kaikilta hävinnyt. Munasarjasta munasolut kulkevat munajohdinta pitkin ja ulkonaisesti on tämä kanan sukupuolielin kutakuinkin samannäköinen kuin kukon. Siinä on myös nuo 2 virtsajohdinta. Nyt tämä kanojen ja samaten muidenkin lintujen parittelu, niin se tapahtuu yksinkertaisesti niin, että nämä asettavat kloakat vastakkain. Siinä on tiettyjä vaikeuksia tietenkin, kun linnuilla on tämä pyrstö, niin se tahtoo olla siinä esteenä. Ja se pyrstö sitten on joko käännettävä sivulle päin, mitä se nyt näyttäisi jotenkin näin. Tai sitten toiset linnut tekevät niin, että koiras menee selälleen naaraan alle, jolloin nämä aukot saadaan vastakkain. Joskus tämä parittelu tapahtuu niin, että naaras istuu oksalla ja koiras siinä räpyttelee ilmassa koko ajan. Tämä ei muutenkaan ole linnuilla niin tavattoman vakiintunut tämä parittelu. Siinä voi yhtäkkiä lauata joku tuommoinen aggressiivinen reaktio kesken tätä puuhaa. Ja silloin ei tietysti tästä tule mitään. No, siemenet siis valmistuvat kiveksessä ja parittelussa ne siirtyvät tänne naaraan kloakkaan ja siitä siittiöt uivat munajohdinta pitkin ylöspäin, kunnes tapaavat munasolun, hedelmöittävät sen. Sen jälkeen tämä munasolu valuu munajohdinta pitkin alaspäin, saa siinä ympärilleen valkuaisen ja sitten viimeksi saa ympärilleen kuoren. Jos se ei hedelmöity, niin sinne tulee silti nämä valkuaiset ja kuori. Sellaisesta kananmunasta ei tietysti tule poikasta, vaikka sitä kuinka hautoisi. Niin ihmisellä. Mä olen liian huono piirtäjä, jotta voitaisiin tähän kysymykseen päästä, mutta tässähän on jo tullut sellaista teoreettista valistusta tältä alalta.